Tämän päivän evankeliumi luetaan Johanneksen 16. luvusta jakeesta 23 alkaen. Jeesus sanoi opetuslapsilleen, totisesti, totisesti, mitä ikinä te pyydätte isältä minun nimessäni, sen hän antaa teille. Tähän asti te ette ole pyytäneet mitään minun nimessäni. Pyytäkää, niin te saatte ja teidän ilonne on täydellinen. Olen puhunut tästä teille vertauksin. Tulee aika, jolloin en enää käytä vertauksia, vaan kerron teille avoimesti kaiken isästä. Sinä päivänä te esitätte pyyntönne minun nimessäni, enkä minä enää sano, että käännyn isän puoleen teitä auttaakseni. Rakastahan isä itse teitä, koska te olette rakastaneet minua ja uskoneet, että olen tullut Jumalan luota. Isän luota minä olen lähtenyt ja tullut tähän maailmaan. Ja nyt minä jätän maailman ja menen takaisin isän luo. Opetuslapset sanoivat, nyt sinä puhut selvin sanoin, et enää vertauksin. Me ymmärrämme nyt, että sinä tiedät kaiken, eikä sinun tarvitse odottaa, että joku kysyy. Siksi me uskomme, että olet tullut Jumalan luota. Nyt te kyllä uskotte, sanoi Jeesus, tulee aika ja se on jo nyt, jolloin te joudutte hajalle, kuka minnekin, ja jätätte minut yksin. Yksin en silti jää, sillä isä on minun kanssani. Olen puhunut teille tämän, jotta teillä olisi minussa rauha. Maailmassa te olette ahtaalla, mutta pysykää rohkeina, minä olen voittanut maailman. Tämä on pyhä evankeliumi. Tänään on rukoussunnuntai, tämän niminen sunnuntai on siis tänään. Tällä rukoussunnuntailla on pitkät juuret historiassa. Meillä tämä messu alkoi sillä kulkueella, kannettiin ristiä tuossa keskikäytävällä. Ja nämä kulkueet eivät ole mikään uusi juttu, nämä on vanha käytäntö myös kristillisessä kirkossa, mutta myöskin pakanat Rooman valtakunnassa järjestivät monenlaisia kulkueita. 300-luvulla tapahtui radikaali käänne Rooman valtakunnassa keisari Konstantinuksen aikana. Nimittäin 300-luvun alkupuolelle saakka kristityt olivat hyvin vainottu ihmisryhmä Rooman valtakunnassa. Ja Konstantinus antoi sitten tällaisen ediktin, eli määräyksen, käskykirjeen, minkä seurauksena kristittyjen vainot loppuivat. Se oli jonkunlainen tuon ajan uskonnonvapaus, edikti, julkaisu. Kun aiemmin kristittyjä pakotettiin osallistumaan pakanallisiin kulkueisiin, niin tilalle tulivat nyt kristittyjen rukouskulkueet, mistä kehittyi rukoussunnuntain vietto. Tällainen on lyhykäisyydessään tämän sunnuntain historia. Tuo kristinuskon asema vainotusta kirkosta, marttyyrien kirkosta, muuttui sitten valtiouskonnon asemaan 300-luvun lopulla Theodosioksen aikana. Ja pari vuotta myöhemmin pakanalliset kulut kiellettiin. Tuli siis tällainen vaihe, että vain kristittyjen kulkueet sallittiin. No, valitettavasti ei kovin kauan tuon jälkeen alkoi myöskin monenlaiset hajannukset hajottamaan kirkkoa. Vanhassa kirkossa, jossa tarkoitetaan sitä niin kuin alkukirkon jälkeistä aikaa ensimmäisenä vuosisatoina, niin vanhassa kirkossa, kun ihminen kastettiin kristityksi, niin hänelle tehtiin kolme kysymystä. Tahdotko luopua perkeleestä? Tahdotko luopua hänen teoistaan? Ja tahdotko luopua hänen menoistaan? Mikä se tämä kolmas on? Me suunnilleen ymmärtämme sen, että siinä, niin kuin tänään vielä Japaninkin kirkon, luterilaisen kirkon kaste toimituksessa,
kysytään, että tahdotko luopua paholaisesta. Se on juontaa alkunsa tuolta vanhan kirkon ajoilta. Mutta tuo kolmas, että tahtoo luopua myöskin paholaisen saatanan menoista, liittyi luultavimmin juuri näihin kulkueisiin. Ja yleensä näihin keisarin palvontaan liittyviin riitteihin. Kristityiltä haluttiin lupaus, että hinnalla millä hyvänsä, he eivät enää mukaudu näihin pakanallisiin kulkueisiin. Ja siitä tietenkin seurasi myös paljon vaikeuksia. Mutta se oli voimakas todistus ei-kristityille. Rukous on yksi kristillisen kirkon tuntomerkki. Luther mainitsee 7 tällaista tuntomerkkiä, mistä kristillinen kirkko maailmassa tunnetaan. Rukous on siis yksi niistä. Mitkä ovat ne 6 muuta? Ne ovat pyhä sana, siis Raamattu, Jumalan sana, pyhä kaste, pyhä ehtoollinen rippi, saarna virka ja pyhä risti. Tällä ristillä tarkoitetaan myöskin siis tätä ristiä, joka Jeesuksen nimen tunnustamisesta koituu. Rukousta esiintyy kuitenkin paljon muuallakin kuin kristikunnassa. Olen ollut lähetystyössä sekä Japanissa että Myanmarissa ja vähän Afrikassakin. Ja kyllä siellä ei-kristillisissä uskonnoissakin rukoillaan. Kysymys kuuluu, mikä tekee rukouksesta kristillisen? Mikä on kristityn rukouksen sisältö? Meillä on vanhassa testamentissa jo paljon esimerkkejä siitä, mitenkä siellä Jumalan kansa kääntyy Jumalan puoleen rukouksessa. Yksi tällainen oli profeetta Elia, joka kamppaili Karmel-vuorella Jumalan kansan Israelin puolesta. Hän kamppaili sitä, etteivät nämä israelaiset hylkäisi elävää Jumalaa kääntymällä Baal-nimisen epäjumalan puoleen. Hän kysyi kansaltansa, kuinka kauan te onnutte molemmille puolille, jos Herra on Jumala, seuratkaa häntä. Mutta jos Baal on Jumala, niin seuratkaa häntä. Ihan tämmöinen 50-50 tilanne kansalle annettiin. Nyt on niin kuin aika valita. Noita Baalin profeettoja sanottiin, niitä oli 450 tuossa tilanteessa. Ja sitten oli tämä Elia, Jumalan profeetta. Tämän päivän vainottujen kristittyjen sanoma ja muistutus meille vähemmän vainotuille on se, että muistakaa, että Jumala ja minä on yhtä kuin enemmistö. Meillä länsimaisessa demokratian myllyttämässä maailmassa enemmistö tarkoittaa aina vähintään yhtä enemmän kuin toiset. Mutta kristityllä Jumala, joka on kaikkivaltias, minä hänen kanssaan muodostamme enemmistön maailmassa. Tässä on taustalla varmasti roomalaiskirjeen opetus, että kun Jumala on meidän puolellamme, kuka voi olla meitä vastaan? Kristillisellä rukouksella on siis tietyt erityistuntomerkkinsä. Olennainen niistä on tämän päivän evankeliumissa oleva opetus, rukous Jeesuksen nimeen. Mehän usein päätämme kirkossa ja miksei rukouspiireissä ja yksityisissä rukouksissakin, että Jeesuksen nimeen aamen. Mutta se ei ole sellainen tekninen huipennus tai mekaaninen toisto, vaan se on muistutus siitä, että kun minä lähestyn pyhää Jumalaa, niin minä lähestyn häntä vapahtajan kautta. Siis Jeesus on vapahtaja. Jeesus on se, joka on tullut Jumalan tahdon ja sydämen ilmoittajaksi. Armoa täynnä, totuutta täynnä, rakkautta täynnä. Ja kun minä lähestyn Jumalaa, minä lähestyn Jeesuksen nimessä, siis sen vapahtajan armollisessa, rakkaudellisessa, anteeksi antavassa nimessä. Siinä uskallan, siinä saan ja siinä minun tulee häntä lähestyä. Rukous on hengitystä.
joskus hiljaista huokausta, pihinää. Toisen kerran se voi olla äänekästäkin. Sillä ei ole mitään tämmöisiä desibelirajoitteita. Se voi olla huutoa. Tiedän, kun on tuskainen olo. Tekee mieli huutaa tuskansa ulos. Joskus se ei kuulosta ehkä rukoukselta, mutta siinä on monta kertaa kuitenkin pohjimmiltaan se, että eikö joku kuule minun tuskaani, eikö joku ota osaa tähän ristiin, jonka alla nyt paini. Myanmarissa on sellainen mielenkiintoinen tapa, että kun siellä on rukoushetki kirkossa lauantaisin, niin siellä esitellään aiheita, ensin on näitä henkilökohtaisia aiheita, sairauksia ja sitten rukoillaan kirkon puolesta, rukoillaan valtion päättäjien puolesta ja aina välillä on tämä rukous, teemakohtainen rukous ja alkaa kauhea pulina, kun kaikki rukoilee yhteen ääneen. Se on niin kuin porupata ja se on suomalaisille vähän outo. Me emme tienneet, kun menimme vaimoni kanssa sinne lähetystyöhön, niin me emme tienneet tätä käytäntöä, mutta mikä se nyt tuli? Alkoiko sataa ulkona rajusti? Ei. Se kansa alkoi rukoilemaan yhdessä yhteen ääneen. Ja sitten se hiljaa vaimeni, sitten esitettiin uudet rukousaiheet ja taas sama porina alkoi. Se on yksi tapa rukoilla. Ei varmasti ole yhtä oikeata ja muuta vääriä, vaan nämä on käytännön. Joku voi kohottaa käteensä. Siitä vaan antaa mennä. Sekin on Raamatussa mainittu, kädet kohotettuna ilman vihaa. Tai joku on hiljaa huokailee. Tällainen hiljainen huokailija oli aikoinaan myöskin Mooses. Mooses joutui vaikeaseen tilanteeseen. Hän johdatti Israelin kansaa pois Egyptin orjuudesta. Ja he lähestyivät Punaista merta. Ja hän oli ei puun ja kuoren välissä, vaan meren ja Faaraon sotajoukkojen välissä. Ja siinä tilanteessa hän, voimme kuvitella, kansanjohtajana, joka on tuonut kansan pois Egyptistä, on täysin inhimillisesti katsoen toivottomassa tilanteessa. Ja siinä sitten hän kääntyy Jumalan puoleen. Ahdistuneena hän rukoilee Jumalaa. Luther selittää tätä tilannetta. Samoin Herra sanoo Moosekselle punaisen meren luona, miksi huudat minulle? Mooseshan ei lainkaan huutanut, vaan hän oli mitä suurimmassa ahdistuksessa. Sen tähden hän vapisi ja vaipui miltei epätoivoon. Epäusko näytti hallitsevan hänessä, ei usko. Olihan Israel sillä tavoin vuorten, egyptiläisten ja meren saartama, ettei se voinut mihinkään paeta. Mooses ei rohjennut edes hiiskahtaa, saati sitten huutaa. Sen tähden emme saa lausua arvioita sydämemme kokemuksen mukaan, vaan Jumalan sanan mukaan. Se opettaa, että pyhä henki lahjoitetaan ahdistuneille, säikähtäneille, epätoivon partaalla oleville. Hän suorittaa varsinaisen työnsä niissä, jotka ovat ankaran pelon vallassa, jotka ovat joutuneet, kuten psalmi sanoo, aina kuolemaan porteille saakka. Kuten jo sanoin Mooseksesta, vesistä ja kaikkialta, minne hän käänsi katseensa, hän näki kuoleman kurkottavan. Hän oli siis äärimmäisessä ahdingossa ja epätoivossa. Epäilemättä hän tunsi sydämessään perkeleen mitä kovimmalla äänellä huutavan vastaansa sanoen, koko kansa joutuu tänään perikatoon, ei se pääse pakenemaan mihinkään. Sinä yksinänsä olet tämän suuronnettomuuden aikaansaaja. Sinähän sen Egyptistä johdatit. Kaiken lisäksi tuli kansan huuto. Eikö Egyptissä ollut hautoja, toit meidät erämaahan kuolemaan? Silloin pyhä henki ei ollut vain spekulatiivisesti Mooseksessa, vaan todellisesti pyhä henki esiintyi Mooseksen puolesta sanomattomin huokauksin, että Mooses huokaisi Jumalan puoleen ja sanoisi, Herra, sinun käskystäsi minä olen johdattanut kansan, täytä siis työsi. Tätä huokausta Raamattu kutsuu huudoksi. Siellä kyllä mainitaan vanhassa testamentissa sekin, että kansa huusi tuossa tilanteessa. Mutta Mooses käy ikään kuin kansan eteen, niin kuin hyvä johtaja käy
ei mene siihen, niin kuin, ei tule provosoiduksi, vaan kehottaa rauhallisesti katsomaan, mitä Herra nyt tekee. Ja me tiedämme sen jatkon, miten Herra pelasti tuosta tilanteesta kansansa. Sellainen hyvä opetus rukouksesta on myöskin Lutherilta, että hätä opettaa rukoilemaan. Olen kuullut, että moni on oppinut uimaan siinä vaiheessa, kun on heitetty veteen. Ei ole aikaisempaa uimakokemusta, mutta on joutunut veden varaan, niin kummasti on alkanut vaan niin kuin liikkeet muistuttamaan uimaliikkeitä ja pysynyt pinnalla kohtuullisesti. Rukous on vähän samalla tavalla kuin hätä, niin hätä opettaa rukoilemaan. Ei siinä ole silloin sanamuodoilla väliä. Siinä on se sydämen huokaus. Siinä on se sydämen avautuminen Jumalan edessä koetussa hädässä. Rukoileminen on siis rukousta myöskin hengessä, pyhässä hengessä. Pyhä henki on rukouksen henki. Henki auttaa meidän heikkouttamme. Sillä me emme tiedä, mitä meidän pitää rukoilemaan niin kuin rukoilla tulisi. Mutta henki itse rukoilee meidän puolestamme sanomattomilla huokauksilla. Henki rukoilee Jumalan tahdon mukaan. Kristitty alistaa rukouksen Jumalan tahdolle. Ja tässä on yksi aivan olennainen myöskin erityismerkki. Me emme pyri niin kuin manipuloimaan Jumalaa tai viiltelemään niin kuin, tai huutamaan ja tekemään erikoisia transsitansseja tai muita, että Jumala kuulisi. Ei. Vaan me sanomme tuon nuo vaikeat sanat, mitkä Jeesus opetti Isä meidän rukouksessa, tapahtukoon sinun tahtosi. Ja nämä sanathan perustuvat luottamukseen siihen, että vaikka minä nyt pyydän tätä, ja vaikka Jumala on luvannut, että mä saan pyytää mitä vaan, niin kaikki se, mitä mä pyydän, ei ole hyväksi. Mä luotan, että Jumala tietää paremmin. Ja hänen vastaukseen, vaikka minä en tunnista sitä rukousvastaukseksi, ehkä myöhemmin tunnistan, niin se on hänen apunsa ja se on hänen hyvä tahtonsa. On aikoja, niin kuin Mooseksen kohdalla näimme, että Jumala riisuu ihmistä, ottaa omista voimista pois ja se on vaikea meille. Mooseskin joutui kansalle sanomaan, älkää peljätkö, pysykää paikoillanne, niin te näette, minkä pelastuksen Herra tänä päivänä teille antaa. Se sellaista, minkä näette egyptiläiset tapahtuvan tänä päivänä, ette koskaan enää tule näkemään. Herra sotii teidän puolestanne ja te olkaa hiljaa. Tämäkin on aika vaikea olla hiljaa joskus ja uskoa, että Herra sotii siinä meidän puolestamme. Tuo tapahtukoon sinun tahtosi, onko sinulle helppo sanoa näin rukoustesi päälle? Oletko kokenut sen vaikeana? Minä olen joskus kokenut ainakin sen vaikeana. Kun on niin voimakas se oma näky, se visio, että näin se pitää mennä. Nyt mä pyydän Jumalan niin kuin yhtymään minun visiooni. Mutta hänellä on parempi kenties. Joskus se visio voi olla Jumalan antama ja hän vahvistaa sen, mutta se voi olla myöskin jotain, johon Jumala haluaa tehdä korjausliikkeitä. Vielä lopuksi kristitty rukous on lupauksiin tarttumista. Se perustuu Jumalan isällisiin lupauksiin. Jeesus puhuu tuossa evankeliumissa maailmassa olevasta ahdistuksesta. Ja sitten sen keskelle antamastaan rauhasta. Ahdistukset tässä maailmassa ovat hyvin monenlaiset ja on tullut uudenlaisia ahdistuksia. Ehkä tämä ilmastoahdistus on nyt yksi semmoinen, joka näyttää lapsissakin jo saavan aikaa aikamoista huolta. Näin EU-vaalipäivänä lienee kohtuullista viitata johonkin EU-direktiiviin. Yksi sellainen on tämä käyrien kurkkujen direktiivi. Oletko kuullut siitä? Ja toisin se joku on tutkinut, se ei ollut direktiivi, se oli asetus. Ja kaiken huomioon se kumottiin 2008. Mutta se ehti aiheuttaa varmasti aika paljon ahdistusta.
en tiedä missä eniten, pakkaamossa vai tuottajissa vai ostajissa, mutta ainakin oma kokemukseni oli, että ne olivat ainakin yhtä hyviä kuin ne suorat kurkut. Mutta esimerkkinä siitä, kuinka joku varsin marginaalinen ilmiö saattaa tulla isoksi jutuksi. Yksi sellainen yhteinen piirre tämän päivän ahdistuksessa näyttää olevan, että ne tavalla tai toisella liittyvät tämänpuoleiseen, yksinomaan tämänpuoleiseen elämään. Niillä ei ole iankaikkisuusmerkitystä. Ja huoli siitä, miten voisimme jatkaa tätä menestyksen elämää tässä maailmassa mahdollisimman pitkään. Ja Jumalan tahdosta riippumatta omia pyyteitämme noudattaen. Tähänkö Jeesus lupaa rauhansa? Jeesuksen lupaama rauha on sekä ajan aikaan että iankaikkisuuteen liittyvä. Hän lupaa rauhan, joka on vastavoima synnin rauhattomuudelta, synnin kadotukseen saakka vievältä tuholta. Se on se oman tunnon rauha, joka voidaan kokea tässä maailman keskellä jo syntiemme sovituksessa ja anteeksi antamuksessa. Evankeliumimme päättyy Herramme rohkaisevaan kehotukseen. Tämän minä olen teille puhunut, että teillä minussa olisi rauha. Siis tämä on Jumalan tahto, että me kaiken ahdistuneisuudenkin keskellä voisimme nauttia Jumalan rauhaa. Maailmassa teillä on ahdistus. Te olette ahtaalla, niin kuin sanoo tuo nykykäännös. Mutta olkaa turvallisella mielellä. Minä olen voittanut maailman. Nämä Jeesuksen sanat perustuvat siis johonkin faktaan. Tässä on avainsanoja ahdistus, rauha ja voitto. Ahdistuksesta olemme puhuneet. Rauha on se, joka on täytynyt voittaa jollakin, että se pystytään tarjoamaan. Ja tämä rauha, Jeesus sen voitti ristillä ja kolmannen päivän ylösnousemuksella. Raamatussa avataan tätä rauhan sisältöä ja merkitystä, että se on meidän ymmärryskykyämme ylempi. Mutta samalla se ei ole mikään UFO, vaan se on todellinen ja oikeasti koettavissa oleva rauha. Se on enemmän kuin me kymmenen käsittää, mutta se on aivan realistinen, se on faktinen, se on todellinen koettavissa oleva Jumalan rauha. Rauhan minä jätän teille, minun rauhani, sen minä annan teille. En minä anna teille niin kuin maailma antaa, älköön teidän sydämenne olko murheellinen, älköönkä peljätkö. On kristitynkin tervejärkinen huolehtiminen luomakunnasta on tervejärkistä toimintaa. Me emme puhuttele kylläkään luomakuntaa äitimaaksi, vaan me puhuttelemme sitä Jumalan luomakunnaksi. Tässäkin pieni tai aika suurikin ero. Me olemme toki vastuussa elämisestä, me myöskin emme tietoisesti tuota tuhoa. Mutta tuolla taas tulee mieleen nämä esimerkit Sudanista ja Myanmaristakin. Niinkään hiilijalanjälki, vaan muovijalanjälki, kun siellä muovipussit ja muoviroskat heitetään aika valtoimenaan niin kuin kadulle. Tai Saharassa, jossa ei ole juuri mitään kasvillisuutta, on pieniä risuja. Niin kuin ajaa autolla läpi Saharaa, niin silmän kantamattominen risuihin on tarttunut muovipussia. Ne lepattaa tuulessa niin kuin pienet viirit. Se on hurjan näköinen näky. Muovijälki siellä. Mutta sittenkin tälle maailmalle ei ole luvattu iankaikkisuustakuuta. Tämä on Raamatun sanoma. Taivas ja maa katoavat, mutta minun sanani eivät koskaan katoa. Kyllä meidät on kutsuttu todistamaan tästä katoamattomasta rauhasta ja katoamattomasta Jumalan sanasta. Synnin olemus ei ole sittenkään pelkkää luontoa, luomakuntaan liittyvää, vaan se on syvin olemus. Synnillä on epäusko ja epätoivo. Sieltä juontaa
Se on niin kuin se emäporsas, joka, emäpossu, joka porsaita poikii. Näin Luther. Ja epäusko ja epätoivo, sieltä me lähdemme purkamaan sitä synnin taistelua. Ei sittenkään jostain, että paneeko mä nyt kolmeen, erittelenkö mä roskat nyt riittävän tarkasti kolmeen vai neljään eri kategoriaan. Se kuuluu sitten kuitenkin ihan seurauksena sitten tähän kokonaisvaltaiseen vastuuseen. Mutta tämä epäusko ja epätoivo, siinä on synnin olemus ja se tuottaa myöskin maailmaan paljon ahdistusta, epäusko ja epätoivo. Ja kun Isä meidän rukouksessa pyydetään, että älä saata meitä kiusaukseen, niin me rukoilemme siinä, että Jumala ei antaisi meidän joutua sellaisiin suuriin synteihin, kuten epäusko ja epätoivo ovat. Ja jos me joudummekin niitä kokemaan, hän osoittaisi meille oven ulos näistä, tästä epäuskon ja epätoivon tilasta. Tässä on tänään myöskin kasvatushaaste kristityille perheille. Miten luoda koteihin ja lapsiin tulevaisuuden toivon ja luottamuksen ilmapiiri tässä maailmassa, mutta samalla katsoen myöskin iankaikkisuuden rantaan. Sille on olemassa ihan selvät perusteet pyhässä sanassa. Älköön teidän sydämenne olko murheellinen, älköönkä peljätkö. Ei meidän tarvitse kristittyjen pitää iloa niin kuin sadetta, vaan meillä on maailma auki Jumalan antamana ihanana luomakuntana ja siinä ennen kaikkea vapahtaja keskellämme. Aamen.